Instagram bännätty, Facebook bännätty, Twitter bännätty, länsimaiset uutiset bännätty. Venäjä aloitettua sodan Ukrainassa venäläisiltä on alkanut aika kovaa tahtia vähentyä somet ja sivustot, joille enää pääsee. Ja ollaanpa Venäjällä jopa keksitty julistaa IG:n ja Facebookin takana oleva firma Meta äärijärjestöksi. Ja syynähän tähän kaikkeen on se, että valtio pyrkii pitää huolen, ettei totuus Ukrainan tapahtumista valkenisi kansalle. Toistaiseksi tämä nettisensuuri on ollut vasta sillä asteella, että on bännitty yksittäisiä sivustoja. Mutta tämä ei ilmeisesti Venäjälle riitä. Se nimittäin nuji vuonna 2019 lain suvereenista internetistä, jonka tarkoituksena on mahdollistaa maan irtautuminen globaalista netistä. Itänaapurilla on ollut tavoitteena pystyä tekemään tämä irtautuminen vuoteen 2026 mennessä. Ja voi olla, että sota on vauhdittanut näitä tavoitteita. Mutta voisiko Venäjä ihan oikeasti irtautua netistä? Ja miten se niiden netti edes toimisi? Internet on fyysinen rakenne. Iso osa meidän puhelimiin ja koneisiin tulevasta internetistä kulkee merenalaisissa kaapeleissa. Ja ne on haavoittuvaisia. Se huomattiin esim. Tammikuussa Tongalla, kun tulivuori purkautui ja sen seurauksena merikaapeli hajosi. Ja kun tämä kaapeli meni poikki, niin tongalaiset ei päässyt enää nettiin. Näitä kaapeleita on merenpohjassa 1,3 miljoonaa kilometriä ja ne yhdistää maailmankolkat toisiinsa. Pienet Tongan kaltaiset saarivaltiot voi olla tosi riippuvaisia yhdestäkin kaapelista, mutta muualla maailmassa netillä on aivan hirveästi eri reittejä. Sen takia Venäjä ei oikein voisi irrottautua netistä kaapeleita pätkimällä. Jos datan ensisijainen reitti katkee, se siis etsii uuden reitin. Kaapelejen lisäksi, joita siis Venäjällekin menee tosi paljon sekä maalla että meressä, data saadaan liikkeelle myös muun muassa satelliiteilla. Hyvä esimerkki internetin sinnikkyydestä on se, että Ukrainassa edelleen päästään verkkoon, vaikka siellä on sota ja verkkokaapeleita katkottu. Vaikka iso osa Ukrainan nettikaapeleista menee pohjoiseen, eli Valko-Venäjälle, tai itään, eli Venäjälle, niin ei kaikki. Sitten sieltä menee Puolaan kaapeleita. Eli kaapelin katkomiset ei oikein auta. Todennäköisempää on se, että Venäjä lähtee hakemaan inspiraatiota Aasiasta. Tämä rengas on Kiinan suuri palomuuri. Kaikki yhteydet Kiinasta ulos ja sisään menee sen kautta. Palomuurin avulla Kiina voi kieltää tietyt nettisivut ja hakusanat. Jos Kiinan omaan Googleen heittää hakuun Nalle Puh, se pysähtyy palomuurin eikä haulle löydy tuloksia. Mutta jos käytössä on VPN-yhteys, puhelimesta lähtevä tieto salataan ensin ja data kulkee VPN-palvelimen kautta. Tämä salattu tieto läpäisee palomuurin, koska se ei tunnista kiellettyä sanaa. Salaus puretaan VPN:n ulkomaisella palvelimella ja googlaus jatkaa matkaansa. Kiinassa tilanne on mennyt siihen, että palomuuri ja nämä VPN:t käy kilpajuoksua keskenään. Palomuuri kehittyy ja estää näiden VPN:ien toimintaa, mutta myös nämä VPN:t kehittyy ja aina jollain niistä pystyy muurin läpäiseen. Venäjä voisi siis kans päätyä ratkaisuun, jossa yhteydet toimii ulkomaille, mutta valtio pystyisi päättämään, mitä pääsee läpi ja mitä ei. Venäjä on kuitenkin sanonut, että tavoitteena olisi oma internet, tavallaan maanlaajuinen intranet. Ja tämä intranet, eli runet, olisi siis verkko, joka toimisi vain täysin Venäjän sisällä, eikä mitään liikennettä kulkisi maasta ulos. Venäjä väittää, että ne olisi testanneet sitä jo onnistuneesti, mutta epäilyksiä kyllä herättää se, että länsimaissa näistä testeistä ei ole havaittu yhtään mitään. Asiantuntijatkin pitää todennäköisempänä sitä, että Venäjä tyytyisi vain globaalin internetin sensuroidumpaan versioon. Venäjällä on enemmän hävittävää kuin voitettavaa siinä, että ne irtaantuisi netistä, ja ehkä tämä on pelkkää puhetta. Mutta oli Venäjän ratkaisut netin sensuroitiin lopulta mitä tahansa, niin selvää on se, että siellä ollaan menossa kohti rajatumpaa verkkoa, joka on entistä enemmän valtion kätösissä. Tavallisille venäläisille tämä siis tarkoittaa sitä, että somet ja monet muut palvelut vaihtuu kotimaisiin korvikkeisiin, riippumatonta tietoa ulkomailta on entistä hankalampaa saada, ja yhteydenpito kavereihin ja sukulaisiin ulkomailla vaikeutuu. Mitä sä uskot Venäjän tekevän nettisä kanssa? Kerro tuonne kommentteihin ja tilaa tää kanava, kun vielä voit.